Morjesta vaan kaikille ja hyvää huomenta. Lähdetään pikkujäpän kanssa vähän tonne kauppakierrokselle. Katsotaan, mistä me itsemme löydetään kohta. Tulkaa mukaan. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne kukkatalon pihalle ja laittakaa tonne kommenttien alle, että mitäs muiden perheiden, varsinkin miehet, tykkäävät käydä kukkakaupassa. Itselle se nyt ei ole ainakaan mikään kauhean mieluinen. Kohta päästä sisään. Ostaako Samuel kukkakaupan tyhjäksi? Ostatko? Onko paljon kukkia? Mä kanssa niitä kauppoja, niin siskä ei ainakaan vihreä. Vihtyykö Samuel? Ei varmasti. Otetaanko tommonen? Iskä laittaa sen kärryyn, ettei se mene rikkiä. Nyt lähdetään pojan kanssa eteenpäin, mihin sitten taas päädytään. Tultiin Varsinais-Suomen suurimpaan ja ainoan raisiolaisen kauppakeskuksen, eli myllyyn. Ja täällä on paljon liikkeitä ja sitten on mielenkiintoisia liikkeitä, sit varsinkin isille. Ja mennään sitten ekaksi käymään. Mennäänkö käymään apteekissa? Oh. Joo. Ja katsotaan sitten, jos käydään näissä jossain mielenkiintoisissa liikkeissä sen jälkeen sitten. Myllyn apteekki. Onko sä laittaa kärryyn? Mitäs me sit haetaan? Haetaanko kananmunia? Oh. Kananmunia haetaan. Oh. Kananmunia. Äitille kurkkua. Äitille. Tässä on valkosipun kurkkua. Oliko hauskaa kuvata? Ei ollut vai? Olipas. Jahas, poika teki sit ostopäätöksen iskän puolesta. Oliko se hyvä leipää? Mitäs sitten? Otetaan me tosta. Semmonen. Ei mene taas. Leipä, leipä. Ei, ei, ei me joka leipää voida ottaa. Kuulesti. Papu. Niin, sämpylät meillä olikin. Ei nyt voida sämpylät ottaa. Tää kaura ei muuta tää. Mitäs täällä olis? Kaura tyyny, niistä äiti ei tykännytkään. Otetaan paahtoleipää.
Otetaanko mansikoita seuraavaksi? Niin. Otetaanko mansikoita? On. Siinä olis kuule. Oh. Sitten taisi tänne pienempi rasia. Otetaan niitä vai? Noniin. Onkos täällä niitä samueli-jukurtteja jossain? Näkyykö jossain? Ylhäällä. Siellä näkyis. Otetaanko niitä? Otetaanko niitä? Tykkääkö Samuel näistä? On ne Samuelin lemppareita. Iskä voi laittaa. Oi. Oi. Mitäs sit ostetaan? Otas tosta tommonen. Tuleeko se kärry mukaan? Noni. Onko se hyvää? Laitatko toi vielä? Onko se äitille vielä? Äitille vielä. Noni. Laitas kärryys. Ja sä pidä se ite sit. Otetaanko iskäli juotavaa? Mitä? Iskäli juotavaa, joo. Huhhuh, nyt tällä kauppareissusta selvitty, että täytyy ajella kotiin vielä ja pistää tavarat paikalleen. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti ja laita kommentti alla, jos on jotain mielen päällä ja jotain tähän videoon viittaavaa, että miten teillä pikkumuksen kanssa menee nämä kauppareissut myös. Mut ei mulla muuta, että hei, loistavaa päivää kaikille ja nähdään seuraavassa videossa. Se on morjesta.